Noin, eli nyt dippaillaan täällä vyyhtiä. Tosi tämmöistä vaaleita, mutta kuten huomaatte, niin mitä useamman kerran sitä tulee dipattua, niin sen tummempaa siitä tulee. Ehkä otan vielä tonne. Noin. Toisen puolen mä tästä dippailen. Sitten niin tuolla vihreällä. Katsotaan ne. En mä tiedä, kai se vähän ottaa sitä väriä enemmän. Kyllä se näyttäisi liukuvan aika kivasti. Ehkä mä haluan tätä vaaleanpunasta vähän enemmän. Noin. Katsotaas. Joo, saa olla kyllä vieläkin. Otetaan tohon asti vaaleanpunasta. Kannattaa sitten vähän heilutella, niin se ottaa toivottavasti. Ja tässä nyt näkee hyvin, miten toi tuolta lähtee toi väri. Tosiaan aika hyvin tarttuu tähän. Ja kohta meillä on kirkas toi liemi. Ja sit kun toi liemi on kirkas, niin periaatteessa siihen pystyy sitten kippaamaan ton vihreän juomajauheen. Ja sit lopuksi jättää vielä nämä värit, niin taitaa langan siihen kirkkaaseen viimeiseen liemeen, niin sinne lillumaan joku parikymmentä minuuttia. Ja tämähän nyt on sellaista, täällä näkyy nyt, ei tää ihan tasaisesti värjänny, mutta tää on tätä käsin värjättyjen lankojen ominaisuutta, että ei ne ihan täysin tasaisia oo. Eli nyt on jo sen verran kirkas toi liemi. Tiedän näkyykö se, että otan aika kuumaa. Siirrän ton nyt hetkeksi tonne. Noin, sit siirretään toi tonne päähän toi nippuside. Ja nyt kipataan tää vihreä mehujuomajauhe tänne. Noin. Tässä on huomattavasti tymäkämpi pigmentti. Sekoitellaan se. Ja sitten lähdetään varovaisesti tippailemaan. Aha. Ja vetäis tää sit kertaalleen tonne. Noin. Tälleen dippaillaan. Tämä on ehkä mun lempi yhdistelmä näissä väreissä, niin vaaleanpunainen ja vihreä. Et tosiaan, niin koitetaan saada tätä tarttumaan tonne päähän vyyhdin keskelle, miten se nyt haluaa, mutta tässä tapauksessa tonne päähän, niin enemmän väriä, niin saatais ehkä sellaista liukuvärjättyä efektiä. Kuten huomaatte, tääkin rupeaa jo vaalenemaan toi vesi aika paljon, mutta vielä sieltä saadaan kerättyä pigmenttiä pois.
Ja sit kun tää nyt on silleen hyvän vaalea, niin laitan vielä tän koko vyyhdin tänne. Noin. Nyt se saa sitten olla toi vyyhti tuolla vedessä ja nostetaan se lämpötila silleen, että se lähestulkoon kiehuu ja saa olla siellä semmosen parikymmentä minuuttia, 15-20 minuuttia, niin saadaan toi väri kiinnitettyä. Sellainen värjäys tälle päivälle. Ja sitten kun tosiaan mä oon saanut ton vyyhdin kuivaksi, niin katsotaan, että minkälainen siitä tuli. Mutta nyt se saa siellä sitten hetken aikaa kuumassa vedessä lilluskella. Palaillaan seuraavalla videolla sitten asiaan.